Che mi dà amico? Un amico. Mezza piala. Nellini. La sera mi mezza piala. Eppa. Tänään. 26. päivä syyskuuta. Kello on 9.45. Maanantai-päivä. En ole varma sanoinko sen jo, mutta maanantai kumminkin. Ja mulla on jälleen kerran vapaa päivä. Mä usein pidän nimittäin maanantain vapaana. Älkää ihmetelkö sitä. Et silloin sitä ekasta burnoutista oppi sen verran, että muista ottaa vähän happea välillä. Niin, mä tässä mietin itse asiassa sitä vapaa päivä hommaa. Että mä en tiedä, että oikein, että pidänkö mä nyt niinku töistä vapaata vai pidänkö mä ihmisistä vapaata. Et mun piti jutella teille tästä aiheesta, kun yksinäisyys tälleen niin kuin, siis tästä ihmisten kanssa työtä tekevää ihmisen, siis tämmöistä niin kuin näkökantaa. Mutta yksinäisyyshän on hirvittävän yleistä nykypäivänä. Ja veikkaanpa, että nyt etätyö on vielä lisännyt sitä, että porukka ei ole päässyt bunkkereistaan mihinkään ja sitten otetaan ikään kuin hyötykäyttöön ne vähäisetkin jutteluhetket jossain niin kuin naapureiden kanssa roskalaatikolla tai jotain muuta vastaavaa. Mutta mulla se tilanne ei ole missään vaiheessa ollut tällainen, vaan mä oon siis nähnyt päivittäin todella paljon ihmisiä. Näen päivittäin todella paljon ihmisiä silloin, kun oon töissä. Mutta sitten muuten tää mun vapaa-aika, niin mä jotenkin niin kuin väsyn ihmisiin siinä viikon aikana. Ja sitten mulla käykin niin, että kun kaveri pyytää pihalle ja tälleen, niin mä en jaksakaan lähteä. Et jotenkin se niin kuin sosiaalinen kiintiö tulee hirvittävän helposti täyteen. Ja mä oon erittäin tarkka siitä, että kenen kanssa niin mä sit sitä vapaa-aikaa vietän. Että jos mulle tulee yhtäänkään semmonen olo, että mitä mä nyt sanoisin? Että mä oon vaan niinku huvitteluvälineenä, niin sanotusti. Että joku haluaa purkaa mulle tuntojaan ja mun pitäisi vaan sitten ottaa vastaan ja mä en oikeastaan itse saa niinku sanottua sanaakaan väliin. Niin. Mä teen sitä kaiken päivät töissä. Mä en jaksa tehdä sitä enää vapaa-ajalla. Ja se on jotenkin tosi harmi, koska nämä mun ihmissuhteet usein jää suhteellisen pinnallisiksi. Toki muutamia ihania poikkeuksia on. En tiedä, katsotteko te kaikki näitä kanavia tai siis meitsin juttuja, mutta ihanaa kun ootte. Te ootte niitä harvoja valittuja, jotka oikeastaan niin kuin näitä mun syvimpiä tuntoja pääsee kuulemaan. Mutta tämmönen niin kuin kevyt ystävyys, mikä ei ole ihan niin kauhean vakavaa, niin mä en niin kuin jaksa sitä ollenkaan. Koska mä oon itse sellainen ihminen, joka hyppää suoraan syvää päätyy. Mä puhun tosi isoista asioista ystäville, nimenomaan niille hyville ystäville. Joskus asiakkaillekin, jos sattuu tämmöinen sama henkinen ihminen olemaan vastassa, niin saatetaan puhua aika isoja asioita. Mutta palatakseni tähän yksinäisyyteen. Mä kuitenkin kaipaisin niitä hyviä ystäviä. Mä kaipaisin niitä semmosia vastavuoroisia keskusteluita ja semmoista niin kuin samantyyppistä kokemuspinta-alaa, mitä usein ystävillä on, hyvillä ystävillä. Niin sitä ei oikein olekaan. Et kaikesta siitä huolimatta, vaikka näkee päivittäin ihmisiä, niin se semmoinen yksinäisyyden tunne kumminkin jää.
Ja se on semmoinen juttu, mihinkä ei niin kuin puolisokaan sovi siihen muottiin. No, voiko nyt sanoa muottiin? Mutta se on vähän erilaista. Et varsinkin naisihmisillä tahtoo olla, että puhutaan paljon sellaisia niin kuin parisuhdejuttujakin ja semmoisia niin kuin ehkä enemmän analyysityyppisiä asioita, mitä ehkä ei puolison kanssa tule puhuttua. Niin sitä niin kuin kaipaa. Valitettavasti tällaisia niin sanottuja parhaita tai parasta kaveria mulla ei yksinkertaisesti oikeastaan niin kuin ole. Ei ole oikein ikinä ollut. Et en tiedä, että onko se sitten sitäkin, että kun on nähnyt niin paljon ihmisiä, tietää minkälaisia ihmiset on, niin sitä on oppinut tosi, tosi varovaiseksi. Ja lisäksi näiden ystävien kanssa, ketä mä oon yleensä niinku luullut, että on mun tosi ystäviä, he onkin kääntänyt selä. Että sit mä oon jäänyt joko kolmanneksi pyöräksi tai siinä on tapahtunut jotain muuta ja ne ystävyyssuhteet on sitten katkennut ja hajonnut. Osasta ei ole jäljellä niinku yhtään mitään, osasta on jäljellä rippeitä. Et just tuossa aamulla ajattelin yhtäkin mun vanhaa hyvää ystävää silloin nuoruudesta, Jyväskylän nuoruusajalta. Me tehtiin kaiken näköistä yhdessä, käytiin lenkillä ja muuta tällainen. Ei sanakaan. Sen koommin, kun hän muutti Tampereelle ja ei valehtele. Nyt tulee se main homma. Sitten seuraava asia, mitä hän multa olisi halunnut. Sitä lähestyttiin ensin silottelemalla, sitä onniteltiin avioliitosta ja muuta tämmöistä. Mutta sitten kun pikkusen se oli WhatsApp-keskustelu siinä eteni, niin sitten rupesi selviämään, että hän halusi multa vaan yksinkertaisesti tietoja. Et mulla niinku sinänsä ei ollutkaan mitään väliä, vaan nimenomaan sillä, että hän saa ne haluamansa tiedot. Se keskustelu loppui siihen, kun mä tajusin, että mistä on kyse. Että tää on niinku ehkä myöskin se pienimuotoinen ongelma, mikä mulla on, että kun mä oon nähnyt niin paljon ihmisiä, mä oon kokenut niiden kanssa niin paljon, niin sitä on muuttunut niin kyyniseksi ja sitten on tosi hankalaa löytääkään niitä hyviä ihmissuhteita, missä saisi yhtä paljon kuin antaa. En tiedä, onko se edes mahdollista. Mutta tämmönen pohdinta, ajattelu aiheesta palvelualalla työskentelevän ihmisen yksinäisyys. Ihmisiä on huru mykkä, mutta onko yhtäkään sellaista kunnollista parasta kaveria, jolleka voisi sitten puhua asioita ja jonka kanssa tehdä juttuja ja tällä. Että jonka kanssa se niin kun keskustelu olisi vastavuorosta. Eikä pelkästään sitä, että meikäläinen on se kaatolaari, jolleka tilitetään asioita ja jolta kysytään neuvoa. Siis ihanaa, että ihmiset kysyy neuvoa ja haluaa asioita jakaa. Mutta niin, se vastavuoroisuus puuttuu. Et vaikka on tosiaan parisuhdekin, niin ei se tarkoita sitä, että sä et olisi jollain tasolla yksinäinen. Tai jos sulla on sosiaalinen työ, se ei tarkoita sitä, että sä et voisi olla yksinäinen. Et tokihan mä niinku luonteeltani oon introvertti ja tykkään ja viihdyn itekseni ja tälleen, mutta kyllä mä ehkä sanoisin, että kuitenkin sitä semmoista niinku keskustelua ja vertaistukea sitä kaipaa kaikki.
Näin, tälleen niin kuin vapaasti juteltuna tämä höpinä tähän aamuun. Minkälaisia ajatuksia tämä sussa herätti? Olisi kiva kuulla teidän ystävyyskokemuksia ja tämän tyyppisiä yksinäisyyskokemuksia. Ja jos ei halua tässä kertoa, niin voi laittaa vaikka Instagramissa. Tasku Amazoni löytyy meikäläinen. Et siellä sitten vaikka yksityisviestillä. Olisi nyt ihan kiva tietää näitä teidänkin kokemuksia ja juttuja. Kiitos kun katsoit. Ja ensi kerralla jotain vähän erilaista juttua. Moikka!